Morjesta. Puola. Kaikki kyydissä. On jotain bilisejä. Aika. No sitten tää. Ja vettä. Aha. Vetkauta. Siinä lukee Brooklyn, joo. Kovasti, että ollaan oikeassa suunnassa. Tavattiin just Viron kundeja sattumalta. On se pieni maailma, mut täällä ollaan kohteessa. Nyt ovi auki ja koisaa ja tsiikaillaan huomenna meininki. Noniin, Kööri on Wrocławissa, tai siis stadionilla. Ja nyt käydään hakee medialiput ja painetaan Ine tsiikaille meininkiin. Meininkihän täällä on niinku ulos saakkakin on ihan helvetikseen. Ja nähty muutama Suomi-tuttukin matkalla, niin se on aina jees. Mut joo, käydään vähän tsiikailemaan, mikä meininki on perjantaina eli pystytyspäivä. Arvostettava etusuja. Vielä siinä on Ei siis... Mitä sä mietit sä vielä? Mitä mieltä? Vanha se tää ei. Ei. Oot sä, Aaperi, mitä mieltä mitä tän takakontissa on? Mitä? Siis nyt on vintage. On tarvat ja kaverit on kyllä siellä varmasti mukana. No. Joo, harvemmin, vaikka autoissa aika usein rekvisiittaa, niin harvemmin näkee ihan tollaista perinteistä päntälehteä. Mut onpahan nyt sekin nähty. Pakko tykkää. Sieltä saattaa yksi hävitä. Koetaanko se ovi auki? Joo, kaikkien näiden jännien puttikariautojen välistä löytyy... Ai. Löytyy tämmönen Rollsi, missä on custom splitit ja aika nätti fitti. What you think? This is how we do it. Always do stands. Yeah, exactly. Best shit ever. Yeah. Mediakallinen. Jesse sano nopea mitä mieltä. Ultrasesta vai? Niin, tästä. No siis, ei oo yhtään älyä, se on niin. Näitkö sä sen Odyssey? Näin, joo, siis onhan tää ihan huikea. Hyvä fiilis. Hyvät tyypit ja... Niin, it's all about family. Joo. Tällainen siitä sit tulee. On muuten hieno. Joku päivä. Jeesus. Joku päivä tai toivottavasti aika pian. Mut sit tulee jotain tän tapaista. Toki musta. Mut se on, musta on hyvä. On hyvä. Jonnen kanssa sattuu ja tapahtuu, mä tavallaan tykkään siitä. Siis kun äijät laittaa yhteen, niin mitä vaan voi tapahtua. Se on just näin. Se mua tässä huolestuttaa. Se on kivaa. Joo, me jäätiin Puolaan asumaan. Meillä on nyt avokadofarmi yhdessä.
you have poor man's Porsches. Oh my gosh, yes, I've seen photos of that. No way. Oh, I love it. Yeah, absolutely. Am I internet famous? It's famous. I'd say so. I mean, I'm from America and I saw it. No niin, kööri menee tuolla, mennään taksiin. Meillä on eka tää perjantai-päivä Ultraceissa kasas. Ihan sairas kattaus autoja ja ehkä siistein juttu, niin täällä tapasi tosi paljon hyviä tyyppejä, mikä oli erittäin jepis. Mutta me painutaan HTL lämmittelee, koska kuulemma perjantai Ultraceissa ja vesisade kuuluu yhteen, niin mennään vähän lämmittelee ja vetää safkaa napaa. No niin, sit ois pääpäivä, eli lauantai-päivä ja painetaan mestoille just ja no näkee, että tapahtuma on aika suosittu, kun väkeä on tälleen alkuiltapäivästä reilusti ja hirveä pöhinä päällä, mutta sinänsä jepis, kun ollaan mediapassillisia, niin päästään vähän jono ohi. Mutta yes, coffee please. Sitä kautta tutustu. Onko sä tuntenut siis niinku onko tuntenut kauan? Siis jätän olla. Noniin, se olisi 3. vikapäivä ja meininki on sunnuntai selkeästi vähän rauhallisempi ja käydään tsiikaa vielä muutamat kiesit ja sit ruvetaan paketoimaan ja suksitaan takas Suomeen. Ai Popera hentais. Jep, Popera hentais mashupi. Kyllä. Mitä? Popera hentais. Joo. Niin. Monta Vittu, hyvä biisi on. Se on aineita. Mitä aineet sä sait? Olen aineita. Organic acid shampoo. Happosampoo. Onko tähän? Älä laita vanteeseen. Jos tykkäät, niin paina tykkää nappulaa ja subscribe, you know.
loppuyhteenveto vikapäivää. Kohta hypätään junaan ja painetaan kentälle. Tai itse asiassa ei paineta kentälle, vaan hotelliin yöksi. Sitten huomenna kentälle. Ja ei ultreis, kipeä setti autoja. Ei siitä pääse mihinkään. Jengi on ihan törkeästi. Ja jos tänne haluaisi tuoda autonsa, niin ehkä tietynlaisia vähän nikotteluja jotenkin sen suhteen on kuullut harrastajilta, että vähän vaikeasti järjestetty autojen tuonti ynnä muuta, mutta ymmärtäähän se, kun autoja on joku reilu 1000 ja väkeä on sit en tiedä jotain plus 20 000 varmaan mestoilla yhtenä päivänä. Mut joo, me kiitetään, kuitetaan ja tsikataan, jos joskus saatais ehkä hauleripussi ja muutama Suomi-auto tuotu mestoille, pistetään kunnon Suomi-setuppi pystyy tänne ja mesta sekaisin, se olisi hauskaa. Kiitos. Jees, se vie mut vesipuistoon. Eiköhän. Jee. Sitten Mäkisen kiskalle ja junalla kohti Danskia ja siellä yötä ja takas Turkuun. Min. McDonald's. Heipä hei. Moro! Yes. Appreciate Makkonen. Perinteinen juoksujuna ja viime hetkellä kun oli eri raiteilta mistä piti. Mut nyt lähdettiin. Nähdään Brochak, Broglo ensi kerralla. Peace.